päivää, se on allutee tässä pitkästä aikaa ja nyt olisi pitkästä aikaa makutesti, eli kävin tuossa Hesburgerissa ja tämmöstä kävin hakemassa, niin testataan tupla juusto hampurilainen Hesburgeri siis, että niinku oma versio. Ootakaa. Siis tämmönen. Siinä on juustoa pari kappaletta ja suolakurkkua ja näyttää olevan jauhelia pihviäkin. Maistetaan se. Älyttävästi. Kattoo varmaan tämmöstä mässyttäjää varmaan. Ihan perus jees. 4,5/5. Mä jään vielä nautiskelemaan tätä ja oikein hyviä päivänjatkoja kaikille ja heippa.